No niin, ja täällä me olemme. Ja arvatkaapas missä. Ylhäällä, ylhäällä tunturissa. Täällä on taivas, kirkas. Tuuli kulkee, seitä on puhallellut tänä aamuna keuhkonsa tyhjäksi. Ja täällä meni puskissa 27 metriä sekunnissa, mutta tänne me tulemme. Täällä me olemme ja täällä me nautimme. Me olemme täällä katselleet ja miettineet. Täällä on muutamia ihmisiä. Ei ole vaihtopäivä tänään, ei ole paljoa mäessä. Mutta ei tämä haittaa mitään. Te tiedä, miten upealta tuntui aamulla nousta, katsoa kirkasta sinertävää taivasta ja todeta, että tunturiin lähdetään. Ja jollakin tapaa tämä on elämän suolaa. Me olemme täällä kaikki. Tuossa on tuo Ville, minun kaverini, veturi Ville, sanotaan, se ajanut veturia joskus, ainakin pillissä nykinyt. Hän kanssa joka päivä on. Hän on hyväkuntuinen. Niin olen minäkin. Ja suorastaan nautin kunnossani. Ja minä kun mietin, että istun siellä etelän leveysasteella. Minä olen onnellisempi kuin te, koska minä olen täällä ulkona, nautin ja saan olla. Minä kysyisin teiltä nytten. Mua vie vaivaa aina, että me ihmiset annamme liian helposti periksi tärkeissä asioissa. Pitäisi oikeastaan miettiä, että mitkä ovat tärkeitä. Mene sinä, minä nyt aina sanon tätä samaa, mutta ennen ja tarkasta itseäsi. Sinä näet, mitä sinä olet, mitä olet tehnyt itsellesi. Ja minä aina toivon, että me olisimme kunnossa fyysisesti, psyykkisesti. Ja meillä olisi hyvä olla. Minä tervehdin teitä täältä. Minä todella tervehdin lämpimästi ja kiitän edelleen teitä järjestäjiä tästä mahdollisuudesta puhua teille täältä. Se on aika pitkä matka. 800 kilsaa noin pikkusen mutkaa tehden. Mutta kumminkin. Ja minä toivon, että minä jollakin tapaa saisin teidät vakuuttuneeksi siitä, että tärkeintä on, että sinä olet itseesi tyytyväinen joka asiassa, myöskin kuntosi suhteen. Katso peilin, mikä on tärkeämpää, elää mukavasti, elää henkisesti kunnossa, fyysisesti kunnossa, päästä tekemään, nauttimaan. Kun minä olen heikko ja hento, niin enhän minä mihinkään kykene. Se on siis ihan varma. Mutta kunto palaa, kun sitä hoitaa. Minä saarnaan tästä asiasta teille ihmisille, että pankaa elämässä yhdeksi tärkeäksi tavoitteeksi, että minä pidän fyysistä kunnostani huolta. Se vaatii pikkusen tahtoa, se vaatii pikkusen aikaa, mutta se ei ole mikään ylivoimainen tehtävä, jota ei pysty tekemään. Jokainen meistä pystyy lähtemään ulos ja liikkumaan. Minä jaan ihmiset kahteen luokkaan. Meitä on antajia ja meitä on ottajia. Antajat ovat ihmisiä, joiden seurassa minusta löytyy iloa, halua elää, naurua, laulua. He saavat minusta iloisen elämän esiin. Ja sitten on näitä pirumoisia ottajia, jotka masentavat meistä ilon, masentavat ympäristössä sen ilon. Ja minä toivon, että te olisitte ihmisiä, jotka toisiaan viritätte, houkuttelette kaikkein kivaan ja hyvään. Ei, me ollaan lauma-eläimiä. Mäkin näin kerran, että on se ihminen aika kiva, kun se ei ole yksin. Niin me vaikuttaisimme toisiimme. Ja minä vetoankin teihin siellä nyt, että te, jotka olette liikunnallisesti herkistyneitä, niin vetäkää toisia mukaan, puhukaa heille. Ja mitä osata sanoa? Hyviä asioita. Pidetään ne pahat sanat tuolla peräsuolen suulla ja puhutaan sieltä puolta sitä outoa kieltä, mitä ei kukaan ymmärrä, mutta haistaa hyvin. Ilo on elämää. Minä näen tässä kaverita, ihmisiä ympärillä. Täällä on iloisia naamoja, vaikka on tämmöinen tuuli, 27 metriä, mutta se ei haittaa mitään. Meillä on hyvät varusteet ja naama kestää ja luonto kestää ja
tunturikin kestää, ei sen tuossa mihinkä ole siirtyneet. Ja kun te olette siellä illassa, istutte, niin minä jätän teille urheiluhurjat, hullut ja muut. Minä jätän teille niin kuin toivomukseni. Vaikuttakaa toisiin, vaikuttakaa näissä hyvissä asioissa. Me puhutaan paljon huonoista asioista, enemmän kuin hyvistä toisille. Houkutellaan mukaan heitä. Se on meidän pieni kiva velvollisuus. Ja muistakaa, jokainen meistä vastaa itsestään. Sinä katsot peilin ja sinä näet, mitä sinä olet. Minkälainen auto sinä olet, jolla sinä ajat elämäsi läpi. Onko se hyvin huolettu, hoidettu? Onko siinä moottori kunnossa ja onko virtapuoli ja sähkölaitteista ja tekniikka kunnossa? Sinä näet sen sieltä peilistä, kun sinä katsot. Ja se olet sinä, joka sitä autoa huollat. Ja se on sinun vastuusi. Minä en ymmärrä ihmistä, joka ei nauti elämästä sen tähden, että on laiska. Minä ymmärrän ihmisiä, jotka fyysisesti eivät kykene. Heillä ei ole siis kykyjä tehdä kaikkea, mutta jotakin jokainen voi tehdä, vaikka liikuttaa alaleukaa ylös alas. Ja sitten kun tiukka paikka tulee, niin liikuttaa yläleukaakin. Jokainen voi tehdä jotain kykyjensä mukaan, mutta tahto on se ratkaisija. Minä puhun, että elämisen tahto on maailman tärkein tahto. Miten sinä tahdot elää? Ja mitä sinä tahdot itsellesi? Ja minä lopetan nyt. Minun kaipuuni on tuonne. Minä lähden tunturiin laskemaan. Tuuli tuo, tuuli vie ja Pate elää. Teille kivaa iltaa, kivaa olemista. Ja huomenna aamuna, kun heräätte, olkaa tahtovampia, olkaa kuntohaluisempia. Ja hymyilkää iloisesti, naurakaa itsellenne. Hyvää iltaa teille, hauskaa, kaikkea hyvää. Minulla lähden ja minäkin olen onnellinen. Iltaa teille.